Joo. Mistä me puhutaan tänään? Mistä me puhutaan tänään? Talvista. Tallista. Talvista vai talvesta? Talvista. Talvesta. Talvesta, kyllä. Kyllä, talvi, talvesta. Me tehdään tilannetehtäviä. Tilanne, situaatio, situation. Mitä puhut? Tässä tilanteessa katsotaan. Mutta nyt, talvi. Tykkäätkö sä talvesta, Tatjana? Tatjana. Joo, minä pidän talvesta, koska Suomessa talvi on tosi hyvä, koska Ukrainassa on talvi myös, mutta Ukrainassa on vähän lunta, mutta Suomessa on paljon lunta, se on tosi hyvä minulle. Minä pidän talvesta. Kiitos. Okei. Oletko kotoisin Ukrainasta? Joo, minä Joo. olen kotoisin Ukrainasta, joo. Kyllä. Eli Ukrainassa on talvi, mutta lunta on vähän. Joo, kyllä. Joo. Ja Suomessa, missä Suomessa, missä päin sä asut? Pohjois. Joo. Minä olen asunut Seinäjoella. Okei. Seinäjoki. Joo, Seinäjoella. Seinäjoelta. Okei. Joo, onko siellä paljon lunta? Joo, kyllä, hyvä. Kyllä, kyllä. Niin täälläkin. Mä en tiedä, näkyykö mitään. Näkyykö? Ei? Joo. Joo. On Lunta. saamassa jo myös. Kyllä. Lunta on paljon, mutta on tosi kaunis päivä tänään. Ei tuule. Ei Ei tule, joo. tuule, ei, ei. Aurinko paistaa Seinäjoella nyt. Kyllä. Ja täällä Kemissä aurinko paistaa ja on ihana päivä. Tämän tunnin jälkeen minä menen. Mihin? Mihin minä menen? Joo. Mihin? Sinä menet ulos. Ulos, kyllä. Ulos. Joo, menen ulos. Minun lapsen kanssa. Joo, minun pienen lapsen kanssa. Meillä on pulkka. Ymmärrättekö? Pulkka. Pulkka. Ei? En tiedä Okei, ulka. okei. Kyllä. Talvella, jos on pieni lapsi, on kiva käyttää tätä pulkkaa. Kato, pulkka. Joo, tämmöinen. Ulka, Kyllä. okei. Joo, meillä on vauva. Vauvapulkka. Se on Vauva. tuommoinen jo punainen vauvapulkka ja turvavyö, musta. Tämmöinen turvavyö. Joo, kyllä. Ja lapsi voi olla turvallisesti tässä pulkassa. Okei, kyllä. Entä Sergio, tykkäätkö sä talvesta? Tatjana, kiitos. Kiitos. Sergio? Joo. Joo, Joo. mä tykkään talvesta. Onko sinun kotimaassa talvi? Lunta paljon? Ei ole Ei ole. lunta. Joo. Kuinka monta astetta siellä on tänään? Sergio. Tänään Joo, jo Sergio. nyt 40 astetta. Plus 40 astetta. Joo, Kyllä, kyllä. koska Ei, joo, mä, ei ole lunta. Ei ole lunta. no ennen eilen oli jo 40, koska Okei. on kesällä. Nyt on Okay. kesällä. Okei. Okay. Se on kesä nyt sinun kotimaassa. Joo. Joo, Kyllä. yes. Kyllä. Sergio, mitä talven sanoja sinä tiedät? Talven sanoja, sana. Sana. Talven sanoja.
some words about winter. Joo. Natalia, tervetuloa. Terve. Minä tiedän lumi. Okei, okay, kyllä. Lumi. Joo. Tykkäätkö sä lumesta? Lumi myrsky. Lumi myrsky, kyllä. Lumi myrsky. Pakkasta. Pakkanen on pakkasta, kyllä. Pakkanen. Mitä tarkoittaa, Natalia, pakkanen? Selitä suomeksi. Pakkanen. Se on oikein kylmä. Kyllä. Esimerkiksi 30, onko pakkasta? Ehkä minus 20 astetta. Esimerkiksi kyllä, joo. Miinus 1, miinus 2, miinus 3, miinus 20, joo, on pakkasta kyllä, pakkanen. Hyvä. Sergio, entä lumimyrsky? Mitä se tarkoittaa? Se on myrsky, mutta... En ymmärrä. Myrsky. Se on paljon tule. Hyvä. Ja. Joo, tuli ja sata lunta. Hyvä, kyllä. Sata lunta ja kova tuuli. Kova tuuli, kyllä, lumimyrsky. Joo, kyllä. Ehkä sinun kotimaassa minä ajattelen niin, että ei voi olla lumimyrskyä. Ei ole. Vai... Ei. Argentiinassa ei ole. Kyllä. Okei. Vielä. Lumimyrsky. Hyvä. Pakkanen. Lumiukko. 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 Kyllä. Kiitos. Joo. Lumiukko. Minä tiedän tehdä lumiukko lapseni kanssa. Teetkö sinä, Natalia? Teetkö sä joskus lumiukko? Joo, me teemme. Kyllä, kyllä. Joo, voi rakentaa. Joo, talvella. Mutta ei aina. Ei aina. Jos lumi on märkää. Joo, märkää. Ymmärrättekö? Ei kuiva, märkää. Mm-hmm, märkää. Joo, märkää. Ja joo. Sitten, joo, sitten joo. Se onnistuu. Joo, plus kyllä. Plus yksi, plus kaksi astetta ulkona lumi on märkää. Märkää. Ja sitten sä voit... rakentaa. Kyllä. Lumiukon, jos yksi. Okei. Okay. Vielä. Talvi. Kaunis sana lumihiutale. Kyllä. On tosi kaunis. Kaunis sana, kyllä. Ja se itse on kaunis. Joo. Lumihiutale. Lumihiutale. Kyllä. Se on tosi kaunis tuommoinen. Kun lunta sataa, nyt sataa lunta. Nyt sataa lunta täälläkin missä. Joo, kyllä, kyllä. Hyvä talvi. Riku, mitä talven sanoja sinä tiedät? Lumipallo. Esimerkiksi kyllä, joo. Esimerkiksi lumipallo. Joo, lumipallo. Kun olen lapsi, minua kiusattiin. Mitä tarkoittaa kiusata? Kiusata. Koulussa. Joo. Verbi. Kiusata. Koulussa. Kiusata. Lapsille lumipallo toiselle lapselle. Kyllä. Kun olen lapsi, joo, pojat. Minun luokka, kaverit, pojat. Joo.
ne kiusasi mua, ne heitti, heittää, verbi, heittää. Joo, ne heitti niitä lumipalloja. Joo, minun suuntaan ja kyllä mä juoksen nopeasti kotiin. Joo, tämä. Mutta se ei ole talvisana, ei ole kiusata. Kyllä. Okei. Entä ketkä kaikki täällä on? Pieni hetki. Alpina. Mitä talven sanoja sinä tiedät? Lunta, en tiedä mitä. Kyllä. Lumi, lunta, joo. Sataa. Sata, lunta. Kyllä, kyllä. Sataa, lunta. Missä sinä olet nyt, Alpina? Uralassa se sijaitsee Baškirjassa. Okei. Okay. Sataako lunta siellä? Nyt. Joo, paljon lunta. Minä haen lunta koko ajan, koska okay. Asun omakotitalossa. Joo, joo. Entä kesällä siellä? Sataako lunta kesällä? No, ei. Kesä. Ei? Sano, ei? Mitä ei? Ei? Ei sata lunta. Hyvä. Joo, ei sada. Ei sada. Lunta. Lunta. Joo. Kyllä. Joo, ei sada lunta. Kyllä. Kesällä. Joo. Mutta Suomessa voi olla harvoin, ei joka päivä, harvoin joskus kesällä sata lunta. Joo. Kyllä. Tai sata rakeita. Sää on samalla kuin Suomessa. Okay. Samalla tavalla. Okei, samanlainen. Joo. Samanlainen. Noin samanlainen. Joo. Sää, kyllä. Hyvä. Kiitos. Tämä riittää. Se on ok. Hyvä. Vielä, nyt minä poistan nämä kaksi. Joo. Riko? Tämä lumijuori puuttuu. Mikä tämä on? Lumi? Lumijuori puuttuu. Tämmöisiä. Okei. Lappissa kuolluksi. Lumivyöry. Tarkoitatko tätä? Minä näytän nyt teille kaikille. Tarkoitatko tätä? Lumiputos. Lumi. Tämä? Riko, yes. Katso kuva. Tämä? Joo, yes, samanaikainen. Yes. Tämä Lappissa tapahtui viime kuussa. Joo. Yes. Kyllä, kyllä. Äiti ja lapsi kuollut. Joo. Lapissa oli kyllä. Missä se oli? Mikä paikka? Nyt mä en muista. Oliko se Muonio? Vai mikä paikka oli? Minä en muista missä, mutta kyllä. Oliko se viime kuussa? Viime kuussa? Milloin se oli? Viime kuussa? Joo, viime kuussa. Oliko se tammikuussa? Joo. Lumivyöry, sana. Joo, se on luonnon katastrofi. Yes. Joo. Ja kun se tapahtuu, kyllä se on tosi vaarallista. Ja joo, täällä Suomessa kuoli nainen, joo, hänen lapsensa kanssa. Kyllä, kyllä. Joo, valitettavasti se ei vain luonto, ei vain aina kaunis. Ja joo, se joskus voi olla vaarallista, joo. Jos luonnon katastrofi. Mitä? No, hirveä. Tämä on hirveä. Kyllä, joo. Se on hirveä lumivyöry ja se on hirveän vaarallista. Joo, kyllä. Ihminen voi kuolla. Ja täällä Suomessa, muistaakseni viime kuussa, se oli se nainen ja hänen lapsi kuoli. Kyllä, tämän takia. Joo. Okei. Se on surullista kyllä. Mutta jatketaan. Kiitos.
Riku, se on hyvä sana. Lumi, vyöry, joo. Se on vielä luonnon katastrofi. Varo liikasta. Tämä aina kertoo. Varo liikasta. Lunta liukasta. Liukasta? Joo, tiellä sanotaan. Varo liukasta, liukasta. Vaarallista. Ei varo, on liukasta, tie on liukasta. Okei, okay. Kyllä. Varo, joo. Mm. Jos sä haluat sanoa vaikka lapselle tai sun vaimolle tai en tiedä kaverille, joo, varo. Joo, täällä on liukasta esimerkiksi, kyllä. Kyllä, joo, hyvä. Okei, liukasta, kyllä. Tätä me ei tehdä. Aha, tämä on mielenkiintoinen asia, mitä talvella voi tehdä. Joo, Riku. Joo. Voisitko lukea sä tämän ensimmäisen, tämä? Näetkö sä? Mä näin nyt. Talvella et voi näin. Esimerkiksi okay. Tämä rakentaa lumilinna. Esimerkiksi jo täällä Kemissä on lumilinna. Iso. Yes. Haluatteko mä ehkä voin näyttää. Oletko käynyt koskaan Kemissä, Riko? Ei. Kemi? Ei? Oletko sinä käynyt koskaan Kemissä, Riko? Ei, ei. Have you ever been? No, ei? No. Ei, okei. Okay. Joo. Kemissä on lumilinna. Sergio, kato, Tatjana. Joo. Tässä. Minä haluan, mutta ei. Okei, okay. Joo, se on ihana, kato, joo, jää, jäätä, ice, jää. Joo, tässä on ravintola, sä voit kahvia juoda, syödä täällä. Joo, kato, minä kävin, mutta ehkä se oli 6 vuotta sitten, tai en muista. Joo, tässä. Lumilinna, joo. On tosi kaunista. Sergio, oletko joo. sinä kuullut? Have you ever heard? Oletko koskaan kuullut tästä? Ei ole. Joo, se on lumilinna. Joo, nauta valkana. Joo. Minä asun täällä ja täällä Kemissä se lumilinna on. Joo, se on tosi kaunis ja hyvä paikka. Kyllä, voi käydä täällä. Kato, tuommoinen. Joo, tämmöinen linna. Joo, onko Helsingissä siellä, Riko, onko teillä lumilinna? Mutta meidän kodin vieressä oli paljon lunta. Okei. Okay. Laitatko tämä lumityöntekijöitä laitettiin. Joo. Iisalmin. Okei. Se on aivan ihana paikka tämä iso lumilinna joka vuosi. Joo, tervetuloa. Sä voit käydä täällä. Ja sitten minun luona. Juodan kahvia yhdessä. Joo. Minä puhun kaikille nyt, ja Tatjanalle, ja Rikulle, ja Sergiolle, ja Alfinalle. Tervetuloa. Alfina, oletko sä koskaan ollut Suomessa? Joo, yksin kerran. Joo, yhden oli. Kerran, sorry. Kerran. Joo. Kyllä. Joo. Minua oli kielikoe. Joo. Miten se meni? Menikö hyvin? Joo, menikö hyvin. Kaikki on rauhassa. No, joo. Vähän jännittävä. Tänne? Joo, kielitaito on riittävä, okay. Jota opiskella hoivaustaja. Kyllä.
Okei. Okay. Milloin? Milloin sinä muutat tänne Suomen? Marraskuussa? Ei. Maalis. Seuraava kuusi. Nyt on helmikuu, seuraava maaliskuu. Okei. Ja tervetuloa tänne Kemin. Sä voit käydä Lumilinnassa. joo. Okei. Kyllä. Hyvä. Kiitos Alpina. Kutsusta. Kiitos. Joo. Olet tervetullut. Voisitko sinä lukea tämän toisen? Mitä talvella voi tehdä? Tehdä lumipalloja. Joo, teetkö sinä joskus lumipalloja? No joo, kun oli lapsena. Okei. Joo, lapsena, joo, tai kun olin lapsi. Joo, jo. Hyvä. Olin lapsi, joo. Kun olin lapsi. Mitä sä teit? Kun olin lapsi, tein lumipalloja ja heittää. Joo, kyllä. Ja oli lumipallosota. Kyllä. Okei, hyvä. Kun lumi on märkä, joo, sä voit tehdä lumipalloja, kyllä, helposti. Entä tämä? Voisitko lukea, Alfina? Laskea mäkeä. Joo, ymmärrätkö? Laskea mäkeä. Laskea yksi, kaksi, ei. Laskea, ei. Joo, kyllä, yksi, kaksi, kolme. ja sitten talvella sä voit laskea mäkeä. Mäki, kato. Okei. Tai tämä kuva on hyvä. Kato, mäki. Joo. Ja sitten sinä voit laskea. Laskea mäkeä. Joo. Lapset tykkää. Kyllä. Tykkäätkö sinä? Tykkäätkö? Tykkään, joo. Se on kiva, kyllä. Kyllä. Mikä tämä punainen on sitten? Mikä sana? Tämä punainen. Kuka muistaa? Apua. Pulkka. Joo, se on pulkka. Kyllä. Okei. Se on pulkka ja voit pulkalla millä? Pulkalla voit laskea mäkeä. Joo, se on kiva. Talvella, kesällä ei onnistu. Mutta talvella kyllä. Okei. Ahaa. Kuka lukee? Tämä. Riku, lue. Haluatko lukea? Ja teidän lumienkeliä. Joo, lumienkeli. Joo. Ymmärrättekö tässä kuvassa esimerkiksi? Tässä kuvassa ja tässä kuvassa. Joo. Mitä he tekevät? He tekevät lumienkeleitä. Joo, lapset yleensä tekee Suomessa. Mitä? Sergio, onko sinulle tuttu? Do you know this? Lumienkeleitä. Ei. Angel? Yes, mutta yes, do you know about it? Like can do like this, voi tehdä. Ei. Okei, se on kiva. Se tulee tänne ja sitten kannattaa kokeilla. Joo, aikuiset myös joskus tekee lumienkeleitä. Joo. Kyllä. Argentiinassa ei onnistu. Joo, kyllä. Koska lunta ei ole, mutta täällä. Entä
Ukrainassa, Tatjana, tehdäänkö lumienkeleitä? Joo, viime vuonna minä olen Rovaniemellä. Joo, siellä me teimme. Teimme lumenkeleitä minun tytäreni kanssa. Kyllä, kyllä, joo. Se on tosi kiva. Se on hauska. Me teimme. Sinä puhut oikein. Joo. Teimme. Ja sitten puhekielessä, puhekieltä. Joo. Kuka tietää? Me? Puhekieli. En tiedä. Teidän. Tehdään. Joo, nyt. Nyt. Passiivi. Tehdään. Passiivi, kyllä. Me tehdään nyt. Nyt. Mutta Rovaniemi ei nyt, Tatjana. Joo. Joo, sinä sanoit me olimme Rovaniemellä. Me tehtiin. Tosi hyvä. Joo. Me tehtiin lumienkeleitä. Okei? Okei, kiitos. Joo. Mutta tehdään nyt presence ja sitten me tehtiin ennen, before. Joo, me tehtiin, kyllä. Olla. Nyt me tehdään. Olla. Verbi olla. Olla, ollaan. Me ollaan. Missä? Joo. Suomessa. Joo. Joo. Me ollaan Suomessa. Okei. Ennen me Olin. Joo, kato. Tehtiin. Syötiin. Me oltiin. Kiitos, kyllä. Me oltiin esimerkiksi Ukrainassa. Onko tämä passiivi? Passiivi. Joo, okei. Okay. Joo. Puhekieltä. Joo. Me. Minä tehdään. Ei. Minä tehtiin. Ei. Sinä ei. Vain me. Only we. Me tehdään. Me tehtiin. Me ollaan. Me syödään. Me juodaan. Me juhlitaan. Passiivi. Kyllä, Riku. Yes. Joo, puhekielillä käytetään paljon. Kyllä. Minä joka päivä minä käytän passiivia, kyllä. Kun minä puhun, mä sanon, että no niin, mitä lapset, mitä nyt me tehdään? Mennäänkö me ulos? Joo, eli käytän passiivia, kyllä, käytän puhekieltä. Se on normaalia. Joo, okei. Okay. Lumienkeleitä. Joo, ja Tatjana, lue seuraava leikkiä. Minä haluan puhuta luistelumisesta. Minä pidän luistelumisesta, koska se on tosi kaunis taite. Joo, okay. Taide luistelusta, joo, taide luistelus. Tosi kaunis taide. Kun minä olin lapsi, minä usein katsoin televisiosta, kun mies ja nainen luistelevat. Se on tosi hyvä, se on tosi kaunis taite.
Kyllä, joo. Se on niin kuin urheilua. Urheilu, Urheilua, joo. joo. Luistelu. Kyllä. Pieni hetki. Tarkoitatko tätä? Tarkoitatko? Katso kuva, Tatjana. Tämä. Se on Kaunu, joo, Kaunu Kyllä, luistelija, Kaunu luistelija, joo. joo, Kauno. Yksin urheilija, joo. Tämä voi olla pari. Odota. Tässä oli se, kato. Joo, Tässä oli se mies ja näin. Joo. se on Kaunu luistelijat, Kyllä. joo, joo. Kyllä. Joo. Kauno, luistelu. Ja sä tykkäät Kauno luistelusta, Tatjana. Kauno luistelusta, joo, Joo, kyllä. kaksi kauno luistelusta, joo. Kyllä, kun pari pieni hetki katsotaan. Kauno luistelu. Luistelu. Taito, luistelu, kyllä, pari. Pari luistelu. Se sanon pari luistelu vain. Pari luistelu. Eli pari, mies, nainen, joo, ja sitten luistelu. Pari luistelu, kyllä. Harrastatko sitä? Joo, mutta lapsena minä luistelin jo, Niin, minäkin kyllä. mutta nyt minä olen aikuinen nainen. Joo, joo. Nyt minä en harrasta. Joo. Joo, mä voin kirjoittaa, että joo, kyllä. Pidän taito luistelusta. Pidän tai tykkään, pidän kaunoluistelusta tai sitten pariluistelusta. Joo, pariluistelusta. Ja kun olen lapsi, jo harrastin, mutta nyt aikuisena en harrasta sitä. Kyllä, minäkin kun mä olen koulussa, kyllä. Viikonloppuisin mä kävin luistelemassa. Muistaakseni. Ja sitten myös mä tykkäsin hiihtää. Joo. Hiihdin ja luistelin. Olen kyllä onnellinen lapsi. Joo. Kyllä. Mutta tällä hetkellä valitettavasti en luistele enkä hiihdä. Joo. Mutta mä kävelen. Kävelen vain lapsen kanssa. Kyllä. Joo. Joo. Mutta no. En tiedä, katsotaan ehkä sitten eläkkeellä. Tatjana, joo, eläkkeellä ehkä me yhdessä luistellaan. Okei. Joo, miksi ei? Kyllä. Okei, Kiitos. okay. Hyvä. Joo, luistelu. Pidän luistelusta. Tykkään luistelusta. Entä hiihto? Mitä sinä ajattelet tästä hiihdosta? Hiihto. Hiihto? Tatjana? Minä pidän talven urheilusta, Okei. mutta minusta hiihto on vähän vaarallinen Okei. Vähän sport, on vähän vaarallista sinä. vaarallinen sport in English, en tiedä. Urheilu. Se on Kind urheilu. of sport, kind of sport in English. Sport on urheilu. Urheilu, joo. Kind of Mutta urheilulaji. minusta. Okay. En tiedä. Hiihto. Kato. Hiihto ei ole tosi minusta vaarallista, mutta laskettelu kyllä.
Laskettelu. Laskettelu. Laskettelu voi olla vaarallista minusta, minun mielestäni. Mutta sitten hiihto, jos sää on hyvä, voi hiihtää rauhallisesti, aurinko paistaa ja se on hyvä. Hyvä, hyvä liikunta. Joo. Joo. Kyllä, kyllä. Ei ole. Miksi sinusta se on vaarallista? En tiedä. Okei. Kyllä. Kyllä. Joo, se on hyvä. Se on hyvä. Okei. Hetkonen. Pieni hetki. Joo. Nyt katsotaan, mitä puhut tässä tilanteessa. Kuka ei ole puhunut sanakaan? Sveta? Joo. Haluatko? Moi. Minä voi yrittää. Joo. Voisitko lukea ensin, mikä olisi tehtävä, mikä olisi tilanne? No, tässä. Ei mies, sinä. Ah, tarvitset apua lumitöissä. Joo. Lumitöitä, lumityöt. Miksi? Joo. Miksi pitää tehdä lumitöitä, Sveta? Lumitöitä. Joo. Se minä luulen, että okay. Työ. Miksi? Miksi? Joo, miksi pitää? Onko pakko tehdä lumitöitä? Apua. Paljon lumia. Miksi lumitöitä? On pakko tehdä, koska on lumi on tiellä, tiepito puudista. Kyllä. On tosi paljon lunta, että auto voi olla jumissa. Joo, auto ei liiku mihinkään. Miksi? Koska on paljon lunta. Joo, lumitöitä. Liikennevaarallinen tämä. Kyllä se on. Joo. Okei. Okay. Sveta, joo. Sinä tarvitset apua. Mitä puhut? Vaikka naapurille. Naapuri ja sinä. Mitä sä sanot naapurille, Sveta? Minä tarvitsen... anteeksi. Minä tarvitsen joo. Hei, apua. Hei, anteeksi. Joo. Hei. Hei, anteeksi. Joo. Minä tarvitsen apua. Minä en voi puhdista. Okay. Se riippuu. Onko sulla? Okei. Okay. Ehkä sinä, onko sinulla tämä kone? Vai ei? Kola? Millä sinä teet lumitöitä, Sveta? Pihalla. Joo, okei. Okay. Instrumentti. Joo. Onko sinulla kola? Kola. Kola, se on lumilapio. Joo, iso kola. Iso lumilapio. Kyllä. Ehkä se on raskasta. Minun lumikola meni rikki. Ja hyvä. Joo. Ja lumikola, kyllä. Anteeksi. Puhu vaan. Mun lumikola on mennyt rikki. Joo. Ja minä en voi puhdistaa tie. Joo, en voi tehdä lumitöitä. Puhdistaa ei ole hyvä sana. Joo,
Ja en voi. En voi, tehdä lumityö. Töitä. Töitä. Lumityöitä. Joo, lumityö. En voi. Ja muutenkin olen nainen. Joo. Joo. Nainen, pieni. Joo. Minä olen pieni nainen. Kyllä, kyllä. Että fyysisesti se on tosi raskasta työtä. Joo. On. Joo. Ymmärrättekö kaikki? Raskas. Sergio, Alfina. Ei. Ei? Ei. Raskas, mitä vaikea. Mitä sä tarkoittaa? Vaikea. Vaikea, joo. Difficult. Tosi heavy. Vaikea. Joo. Tosi vaikea, joo. Kyllä. Joo. Se on hyvä sana, raskas. Esimerkiksi. English heavy. Heavy. Heavy in English. Heavy. Joo. Raskas. Esimerkiksi raskas työpäivä. Joo. Tatjana. Joo. Raskas lauku esimerkiksi, matkalauku. Ei. Onko tämä puhu kieli? Ei. Se on ihan niin kuin klassista kieltä, kirjakieltä. Kato. Laukusta. Me puhutaan, miksi mä tulin tänne nyt, laukku. No, mä näytän, mikä laukku on. Eli laukku tai iso laukku vaikka, matkalaukku. Joo, isompi. Ihana laukku. Joo, tämmöinen. Se on painava. Painava, okei. Okay. Joo, se ei ole kevyt. Ei. Ei ole kevyt, se on painava. 30 kiloa, kilogramma, joo, painava, raskas työpäivä, yleensä sanotaan raskas työ, kyllä, kiitos. Raskas päivä, joo, en jaksa, myös voit sanoa, lumitöitä, Sveta, Tatjana, Sergio, kaikki. Riko, en jaksa. En jaksa. En jaksa. Joo. En jaksa tehdä lumitöitä. Joo. Lunta on niin paljon, että en jaksa. Ja lumikolo on mennyt rikki, apua. Joo. Teetkö sinä, Riko, joskus? Joo, joo. Lumitöitä. Teetkö? Joo. Joo. Onko sulla kone vai onko sulla lumikola? Lumikola on. Okei. Okay. Kolalla. Joo, lumikolalla. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Hyvä. Katsotaan sitten, mikä oli se seuraava. Hetkonen, mä poistan nämä. Noin. Joo. Okei, okay, se on helppo. Se on tosi helppo. Kuka haluaa ikran? Silpa, tervetuloa, Natalia. Kuka haluaa? Mä voin puhua. Joo, puhu vaan. Joo. Sata lunta. Joo. Tapaat naapuriin. Okei. Okay. Mitä puhut? Onko se, mä en ymmärrä kysymys. Joo, eli tämä on tilanne, situation. Joo. Tilanne. Sinä tapaat, joo. Näet jo naapurin, lunta sata. Mistä sinä aloitat keskustelun? Mitä puhut naapurille? Mä voin sanoa, on sata lunta. Tule. Moi. Tai... Moi. Joo. Joo. Onko tämä hyvä? On. Alku. Moi. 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 Sanotaan, moi. Tänään on sata lunta paljon. Joo. On satanut ehkä. Joo, on satanut. On satanut paljon lunta. Joo. Ja mitä? Lumitöitä vai
Joo, pitää tehdä lomitöitä Pitää oven kyllä. edessä. Joo, pitää Joo. tehdä Ja mä, lumitöitä. ja mä voin kysyä häneltä, saisinko tehdä yhdessä? Aha, sinä ja naapuri yhdessä. Joo, joo, kyllä. Okei, okei. Joo, ehdota, sano. Joo, ehdota. Tehdään. Ehdotan tehdä töitä Joo. yhdessä. Okei, hyvä. Laitetaan noin, kato, passiivi. Tehdään. Tehdään. Puhutko englantia? Ei, English? Ei. No, okei. Joo, tehdään. Lumitöitä, niitä tehdään, niitä yhdessä. Joo. Joo. Onko sinulla lumikola? Onko sulla lumikola? Ei, mulla on sama kuin lappu tavallinen. Ei, ei Mutta sama, mitä sä näytät. Naapurilla on kappe. Sä voit lainata. Joo, kyllä, mä kysyn. Kyllä. Joo, kysy kohteliaasti. Onko, Joo. anteeksi, onko? Anteeksi, onko sulla lumilappio sen sijaan kun lainata? Joo. Tai kola, se isompi. Joo, se Joo. lumikola. Okei. Lumikola. Joo. Anteeksi. Sorry. Anteeksi, onko sulla toinen, koska pitää olla kaksi. Joo, kaksi. Onko sulla toinen? Lumikola. Lumikola, joo. Voisinko lainata? Joo, minun on minirikki esimerkiksi. Joo, voisinko lainata? Joo, mun lumikola on, tai mun kola. Voit sanoa, ei ole pakko sanoa koko ajan lumi. Joo. Mun kola Joo. on rikki. Mennyt rikki. Rikki. Joo, tai on rikki, kyllä. Joo. Joo. Kato, on rikki. A-taso. Joo. Okei, basic, perus, hyvä. On mennyt rikki. Se on perfekti. Se on jo B-taso, intermediate. Joo, kyllä. Hyvä. Kiitos. Hyvä. Kiitos paljon. Tosi hyvä. Kiitos sinulle. Kiitoksia. No niin, seuraava katsotaan tämä. Haluat oppia hiihtämään, luistelemaan tai ehkä laskettelemaan, en tiedä. Kuka haluaa puhua? Kuka? Bartos? Saima? Ei? Sergio? Tikhon? Silpa? Saanko puhua? Saat, kyllä. Oli hyvä. Joo. Joo. Esimerkiksi mä voin sanoa moi. Voisitko opetella minulle hiihtämään? Mä olen kiinnostunut hiihtäminen. Joo. Voisitko, anteeksi, saanko korjata? Joo. Opetella, ei ole opettaja. Joo. Opetella, joo. Opettaa. Voisitko opetella? No. Mitä? Kato, opetella. Joo. Ei ole opettaja. Ei ole. Oh. Joo. Sinä olet yksin. Joo. Oh, okay. Opetella. Opetella ei. Opettaa. Opettaa minulle. Joo. Tai minulta. Voisitko opettaa minulle hiihtoa? Kyllä, kyllä. Joo. Kato, voisitko opettaa minulle suomea esimerkiksi? Voisitko Joo. opettaa minulle hiihtoa? Joo, okay. kyllä. Mulle, minulle, joo. Hiihtoa.
Onko sulla, kaikki? Onko sulla sukset? Onko sulla sauvat? Joo, onko kyllä. Sulla kaikki? On? Joo? Joo. Kerro, sano. Minulla mä en osaa sanoa kaikki osaat, nimiä. Osaat. Minulla on kypärä ja sauvot ja sukset. Hyvä. Joo. Mulla on sukset. Sauvat. Sauvat. Ja kypärä. Kypärä ei tarvi. Hiihto. Joo. Joo. Tämä tyttö, onko se tyttö, on nainen. Joo. Jos Joo. on kypärä, laskettelu. Joo, ei hiihto. Ah, okei. Okay. Joo, laskettelu. Joo. Kyllä. Mm. Joo. Mutta jos sinä hiihdät, sinä et tarvitse. Et tarvitse kypärä. Joo. Eli Joo, mulla on sukset, sauvat ja sopivat vaatteet. Vaatteet, joo. Kyllä, joo. Esimerkiksi niin kuin ykitestissä sä voit puhua, joo, nopeasti. Joo. Ei tarvitse monimutkaisia lauseita, vaikeita. Joo. Ei, se yksinkertaisia asioita. Joo, joo, mulla on sukset, sauvat ja sopivat vaatteet. Okei. Okay. Sopivat vaatteet. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Ja mä voin sanoa, koska se on ensimmäinen kerta aloittaa hiihtua. Mitä tarkoitat, koska se on? En ymmärrä koska vielä. Koska mä kysyin hänelle, voisitko opettaa? Ja mä sanoin hänelle, koska olen ensimmäinen kerta yritän hiihtua. Okei. Eli en ole koskaan hiihtänyt. Joo, okei. Joo, joo. En ole koskaan. Ja se on negatiivinen ja perfekti, tosi hyvä tämmöinen lause. Joo, sano. En ole koskaan hiihtua. Joo, hiihtänyt. Hiihtänyt. Joo. Syönyt, juonut, hiihtänyt. Joo. En ole koskaan hiihtänyt. Joo. Pelottaako sua? Pelkää. On kyllä. No niin. Joo. Okei. Okay. Eli mikä fiilis? Minua pelottaa. Minua pelottaa. Joo. Kyllä. Kyllä. Joo. Kaikki. Eli mitä haluat? Ja sitten sinun varusteet, että onko kaikki. Joo. Joo. Välineet, varusteet. Ja sitten vielä fiilis. Mikä fiilis sulla on? Joo, ja valmis se sinun pieni teksti tässä tilanteessa. Joo. Kyllä. Kyllä, kiitos paljon. Oletko kiitos ollut ykitestissä? Oletko käynyt? En vielä. En okay. vielä. Kyllä. Mm, haluatko sinä käydä? Meinaatko? Kyllä, mä haluan. Joo, joo. Kyllä. Joo, vähän harjoittelua ja kyllä se hyvin se menee. Joo, mä toivon. Joo. Kyllä. Hetkonen. Okei. Okay. Hyvä tilanne, Sergio. Haluatko sinä puhua? Joo, minä haluan puhua. Kuka haluaa? Kuka? Suzi. Ole hyvä. Suzi. Joo, ole hyvä. Voisitko lukea ensin? Lue. Jaa. Mitä puhut? Minulla Joo. on kylmä. Kyllä. Sinua palelee. Joo, sinulla on kylmä, sinua palelee. Mutta anteeksi, mulla on asia, koska minä en ole sinussa kokosti. Mullakin, joo. Ei ole mikään katastrofi. No puhutaan sitten näistä myöhemmin. Joo. No okay. niin, mitä? Kyllä, kiitos. Ja mukava päivän jatkoa.
Mukava päivän jatkoa kaikille. Kyllä, ja nähdään. Kiitos. Nähdään. Kiitos. Kiitoksia. Joo, moikka, moi. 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 Joo. No. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.